Eli ajatus on ollut se, että miten tätä kaupallista organisaatiota on johdettu. Että meillä on ollut markkinointi, joka on ollut luomassa sitä kysyntää, ja myynti onkin sitten ottanut sen asiakkaan käsikynkkään tuossa keskellä ja lähtenyt viemään sitä kohti ostopäätöstä. Sen jälkeen asiakkuudenhoito tai asiakaspalvelu ottaa kopin siitä asiakkuudesta. Monessa yrityksessä toki myyntitiimi hoitaa myös sen asiakkuuden hoidon. Mutta jos ajatellaan sitä, että nämä tiimit on lähtenyt, niillä omilla kaupallisilla tiimeillä, niillä on usein omat johtajat, omat tavoitteet, niillä on eri teknologioita käytössä, niillä on eri dataa käytössä, niin eikö tämä kuulostakin vähän siltä, että me oikein tarkoituksella rakennetaan niitä siiloja sinne näiden kaupallisten tiimien ja toimintojen väliin. Siellä ei ole minkäännäköistä läpinäkyvyyttä. Me saatetaan raportoida samaa dataa eri järjestelmistä ylöspäin. Eli tämä on käytännössä sitä, kun monet puhuu sitä, että siellä on siilot esimerkiksi myynti- ja markkinointitiimin välillä, niin jos me rakennetaan se kaupallinen kokonaisuus näin, niin silloin sinne tulee ne siilot väliin. Mikä sitten voisi olla parempi tapa, miten se kannattaa se kaupallinen tiimi organisoida? Eli tässä ajatuksena on se, että sen sijaan, että me toimittaisiin näissä siiloissa, niin me muodostetaan yhteinen funktio siihen asiakkaan matkalle. Me kuitenkin näissä tiimeissä palvellaan samaa asiakasta. Miksi me lähdetään rakentamaan sinne siiloja välille, josta tulee informaatiokatkosta, josta tulee huono asiakaskokemus sinne asiakkaankin suuntaan? Eli meillä on yhtenäinen kaupallinen prosessi, joka pitää huolen siitä, että asiat toimii sisäisesti ja myöskin sinne asiakkaan suuntaan. Ja yksi kaikille yhteinen datasetti, joka auttaa tekemään niitä ihan strategisia ja arkisia operatiivisia päätöksiä. Ja teknologia mahdollistaa tämän kaiken.